kasi ja puolisataa liigaottelua pelannut Martti Järventie on yksi liigamme parhaista puolustajista. Mies on kotoisin Tampereelta ja aina ihailut synnyin kaupunginsa pelureita. Suurin esikuva oli ehkä Jyrki Lumme, joka silloin tai nuorena pelasi Ilveksessä ja vähän samalta kulmilta Koiviston kylästä lähtöisin. Ja häntä tuli seurattua paljon ja toinen on sitten Helmisen Raipe. Kevääseen 2000 päättyneen loistokauden jälkeen Koiviston kylän kasvatti vaihtoi Ilves-paidan TPS:n uniformuun. Siinä oli aika monta vuotta pelattu Tampereella ja ajattelin, että on ehkä mukavampi katsoa vähän uusia haasteita. Ja sitten tuli Turusta soitto ja siinä vaiheessa niin Suomen paras organisaatio ja valmennus oli kohdillaan silloin ja tuntui hyvältä vaihtoehdolta. Ja näin jälkikäteen kun ajattelee, niin ihan mukava hyvä siirto, että sain mestaruuden sieltä ja kaikin puolin niin hyvä vuosi. Mestaruusjuhlista tie vei yhdeksi vuodeksi Rapakon taakse, josta näppeihin jäi muun muassa NHL-ottelu Montreal Canadiensin paidassa. Suomeen palattuaan Järventie suuntasi jälleen ulkomaille 5 jokerikauden jälkeen. Tällä kertaa osoitteena Ruotsin Elitserien. Keväällä 2008 oli kuitenkin jälleen aika palata kotimaahan. Ehkä päällimmäinen syy oli se, että rupesi olemaan pojat kouluiässä himmassa ja sitä ajateltiin, että ehkä se on mukavampi olla kotona ja lähempänä vanhempia ja näin päin pois. Vuosi Ruotsissa oli ihan mukava ja jos olisi ollut semmoinen hyvä seura, missä olisi voinut jotain voittaakin, niin ehkä se olisi saattanut jäädä visiitti pidemmäksi, mutta tällä kertaa se jäi vuoden mittaiseksi. Ja toivottavasti saadaan nyt loppukausi sitten ja loppuura pelata Suomessa ja turvallisessa ympäristössä. 23 kamppailun jälkeen 31-vuotias pakki keikkui puolustajien pistepörssin kärkipaikalla. Alkukaudella Helsingin IFK on ollut vahva. Tamperelainen uskookin joukkueen menestymismahdollisuuksiin. No lähinnä nyt se, että pysyisi ensinnäkin terveenä yhden kauden ja pystyisi pelaamaan taas sillä tasolla, millä itse pystyy tai itse tietää, että pystyy pelaamaan. Ja mikäli näin käy, niin mä luulen, että pystyy auttamaan IFK:ta aika hyvin. Ja totta kai siellä jossain kaukaisessa tulevaisuudessa, niin sitten ehkä nämä finaalipelit ja kenties toinen mestaruuskin, niin siintää sitten.